Backfeltin autohuolto ja mä oon Morten Backfelt ja pyörittänyt tämä nyt reilu 40 vuotta. Autoalan tiedot kertovat, että automaattivaihteen huoltoa laiminlyödään ja usein öljy on menettänyt parhaan toimintakykynsä. Se johtaa vaihteiston sisäiseen likaantumiseen. Optimaalisen toimintakyvyn palauttamiseksi BG-automaattivaihteistohuollossa vaihteisto puhdistetaan. Vaihteiston öljynvaihto suoritetaan tämän patentoidun BG-PXT:n huoltolaitteen avulla. Korkealaatuinen BG-automaattivaihteistoöljy ja huollon lopuksi lisättävä BG-ATC Plus varmistaa huollon onnistumisen. No niin, säännöllisen BG-huollon jälkeen vaihteisto toimii pidemmällä.